Kaikille aloitetaan tilaisuus. Sieltä varmaan vielä jonkun verran porukkaa on tulossa mukaan rohkeasti sisään vaan, mutta että käynnistetään, niin pystytään jollain tavalla pitää aikatauluista kiinni. Hyvän ajan ja paikan löytäminen tällaiselle tilaisuudelle on yhtä helppoa kuin toimivan jääkartan tekeminen, eli aina menee pieleen, mutta kiva nähdä, että kuitenkin näin moni on tänään päässyt paikalle tänne. Mun nimi on Ami Rubinstein ja elokuun loppupuolta saakka on toiminut Espoon palloseuran jääkiekkohallituksen puheenjohtajana. Sitä ennen olin vuoden verran hallituksessa jäsenenä mukana. Täällä on YTS Timo, Exin hallituksen Espoon kiekkoseuran hallituksen puheenjohtaja ja työntekijöistä. Meillä on Lennu Kämppi, Espoon kiekkoseuran valmennuspäällikkö meidän puolelta. Mäkisen Eemeli on meidän valmennuspäällikkö ja sitten Mannisen Antti toiminnanjohtaja. Johtaja Espoon palloseuran jääkiekossa. Paljon muitakin esiteltäviä ihmisiä täällä olisi, mutta mennään nyt näillä eteenpäin. Eli kyseessä siis Exin ja Exin yhteinen tiedotustilaisuus liittyen seurayhteisötyöhön, jota me ollaan lähdetty viime heinäkuussa viemään yhdessä eteenpäin. Me ollaan käyty molempien seurojen aloitustapahtumassa kertomassa vähän alustavaa tietoa tästä asiasta. Mä oon käynyt osassa Exin vanhempainkokouksia, eli kaikki se mitä tänään kerrotaan, niin ei ole täysin uutta ja ihmeellistä, mutta se mitä me ollaan koko ajan matkan varrella sanottu on se, että me pyritään marraskuun puoleen väliin mennessä saamaan selkeä näkemys siitä, että miten me oltaisiin menossa asioissa eteenpäin, ja sen takia haluttiin nyt pitää tiedotustilaisuus. Yksi henkilö, jonka mä haluan kaikille vielä esitellä kutsuttuna täällä paikalla, on Blues Juniorsin työryhmän puheenjohtaja Pekka Soini. Eli Pekka, niin kuin kaikki varmasti tietää, on BJR:n puolella vetänyt heidän kehitysprojektiaan ja siitäkin tullaan muutama asia sanomaan tässä vielä tämän illan aikana. Mutta jos lähdetään liikkeelle tästä meidän seurayhteistyöstä, niin oikeastaan ensimmäinen lähtökohta on se, että täällä on paljon epsiläisiä, jotka ei välttämättä tunne Exiä kauhean hyvin. Täällä on epsiläisiä, jotka ei välttämättä tunne Exiä niin hyvin, niin tässä on nyt muutama semmoinen niin kuin avainluku, avainasia otettu esiin. Eli Exissä harrastajaluvut on silleen, että siellä on noin 270 tyttöharrastajaa, noin 300 poikaharrastajaa ja 190 aikuisharrastajaa sekä naisia että miehiä. Eli yhteensä puhutaan noin 750 harrastajan seurasta. Lajit ovat ringette sekä jääkiekko sekä tytöille että pojille. Laaksolahti on ollut kautta aikain Exin kotipaikka, mutta että sen jälkeen varsinkin kun Laaksolahti halli on sulkeutunut, niin varmaan Leppävaaraa voi kutsua tällä hetkellä niin kuin toiseksi kodiksi, jos ei vielä ensimmäiseksi kodiksi. Ja se tyttöpuolen työ, mitä Exissä on tehty, niin kattaa oikeastaan kokonaan sen jääkiekko- ja ringettätarjonnan, mitä Espoossa tällä hetkellä tytöillä suoraan on. Me tuossa juteltiin just Timon kanssa siitä pelaajakehityksestä, mitä eri seuroissa on tehty ja mistä tulee hyviä pelaajia ja mistä ei tule, niin juteltiin esimerkiksi tämän vuoden Suomen Karjala-turnauksen joukkueesta, niin siellä on Exillä aika vahva edustus ollut. Eli Koskirannan Jarno, Exin kasvattaja, Lajusen Ville, Exin kasvattaja, veli Matti Savinainen, Exin omia kasvattaja. Sitten siellä oli Koskisen Mikko, joka on aloittanut uransa Evussa, mutta pelannut Exissä. Ja sitten Paso Pilströmin Antti, joka on aloittanut Exin kiekkokoulussa, mutta sitten lähtenyt siitä eteenpäin. Eli todella kova luokan pelaaja sieltä putkesta on läpi vuosien koko ajan tullut. Sitten taas toi meidän Espoon palloseuran jääkiekko, siitä avainlukuja nuoria lisenssipelaajia, kiekkokoulun mukaan lukujohtajan, niin meillä on 540 pelaajajäsentä siellä, suurin osa poikia, muutamat tytöt meillä mukana myöskin, ja sitten aikuisten harrastepuolta sekä miehiä että naisia on noin 50, eli EPSI kokonaisuudessaan on noin vajaan
600 harrastajan seura, joka tarkoittaa sitä, että EPSI-EKSI yhteenvedettynä tänä päivänä niin puhutaan noin 1350 harrastajaa, eli meillä on niin kuin äärettömän iso ja vahva seurayhteisö. EPSissä tällä hetkellä oikeastaan ainoa laji jääkiekko, poikien joukkueita meillä pelkästään, niin kuin sanottu, muutamia tyttöjä mukana. Ja Espoo lähti käytännössä katsoen, niin oikeastaan se ainoa paikka, missä me pääasiallisesti EPSin kanssa tänä päivänä toimitaan. Ja niin kuin mä mainitsin tuossa, niin me lähdettiin heinäkuussa tätä seurayhteisötyötä tekemään ja rakentamaan. Ja se lähtökohta, minkä takia me ollaan lähdetty tätä työtä tekemään, on se, että niin kuin peruslähtökohdiltaan arvomaailmaltaan, miten tätä junioreiden urheilua ja kasvatustyötä pitäisi tehdä, niin me ollaan nähty asiat hyvin samalla tavalla. Ja oikeastaan se, mitä me ollaan haluttu, että me saadaan seurayhteisönä toteutettua, on se, että seurat Espoossa olisi jaurheilussa niin jääkiekon, ringeten, taitoluistelun puolella kuin muutenkin, niin tasavertaisia, niiden kohtelu olisi yhdenmukaista. Se, että kun me puhutaan tästä jääkiekkotoiminnasta, että meidän painopiste on siellä kiekkokoulu-C2 ikäluokassa, eli niin sanotussa kasvattajaseuratoiminnassa. Se on se, mikä meidän pääasiallinen työ ja tehtävä on. Kasvattaa mahdollisimman laajoja ikäluokkia, kasvattaa mahdollisimman urheilullisia ja hyviä junioreita siitä kautta. Kolmas asia, mitä me ollaan lähdetty ajaa tavallaan tämän meidän seuratyön kautta, on se, että me pyrittäisiin tekemään yhteistyötä kiekkokoulusta alkaa, jolla me varmistettaisiin se, että kaikille pelaajille on terve polku kasvaa ja lapset voisivat mahdollisimman pitkään harrastaa siinä oman lähialueen seurassa, ettei olisi hirveätä kiirettä tarvetta siirtyä sitten eteenpäin liian aikaisin. Ja sitten se, että tyttökiekko ja ringette huomioidaan sillä tavalla, että ne on todella reilusti suhteessa poikakiekkoon huomioitu ja rakennettu tämä mahdollisuus harrastaa. Ja lähtökohtaisesti kaiken tämän voi kiteyttää siihen yhteen lauseeseen, että me halutaan rakentaa semmoinen toiminta, josta me kaikki voidaan yhdessä olla aidosti ylpeitä. Eli tämä on ollut se lähtökohta, miltä me ollaan lähdetty tätä rakentamaan. Ja mä tykkään itse siitä, että puheet on aina puheita. Ja on helppo piirtää slaideja ja kertoa, että me tehdään jotain asioita, mutta että teot puhuu enemmän sen puolesta, niin mun täytyy sanoa, että mä esimerkiksi itse tänään ylpeydellä katsoin tätä meidän ensimmäistä yhteismainontaa tulevaa talvileiriä varten, jossa EPSI ja EKSI tulee yhdessä toteuttamaan talvileirin sillä lailla, että EPSI tekee sen vanhemmille ikäluokille, EKSI tekee sen nuoremmille ikäluokille, joka tarkoittaa sen, että me pystytään kattamaan paljon laajemmalla kirjolla lapsille mahdollisuus osallistua talvileirillä, kun kumpikaan seura pystyisi yksin tekemään. Ja mun mielestä niin tämä on hyvä kiteytys siitä, että mitä tämä yhteistyö parhaimmillaan tässä juniorikiekossa voi olla. Mä tiedän, että asioilla on aina kaksi puolta ja seuraava on se, että miksi mun pitää viedä mun lapsi täältä Laaksolahteen tai miksi jonkun pitää tuoda lapsi sieltä Espoonlahteen. Mutta lähtökohta-ajattelu on se, että me pystytään rakentamaan semmoista toimintaa, jolla me pystytään useammille ihmisille tarjoamaan hyvää toimintaa yhdistämällä resursseja yhdistämällä toimintaa. No sitten oikeastaan niin kun mietitään sitä seurayhteisön rakentamista, mitä me ollaan tässä matkan varrella tehty, niin tässä on ollut todella paljon ihmisiä, jotka on ollut antamassa meille suuntaviivoja, vaikuttamassa siihen, että miten me näitä asioita tehdään. Eli ensinnäkin tietysti molempien seurojen hallitukset ovat olleet kehittämässä ja hyväksymässä asioita, mitä ollaan tekemässä. Toiminnanjohtajat, valmennuspäälliköt ja seuratyöntekijät ovat olleet erittäin aktiivisesti mukana toimintaa viemässä eteenpäin. Me ollaan perustettu yhteinen suunnitteluryhmä, jossa on ollut parikymmentä seuran ulkopuolista ihmistä mukana auttamassa meitä miettimään urheilutoimen osalta, että millä tavalla sitä urheilupuolta pitäisi kehittää. Meillä on ollut ihmisiä auttamassa seuratalouden osalta, että miten tämä saadaan hanskattua parhaalla mahdollisella tavalla. Meillä on ollut ihmisiä miettimässä, että miten markkinointivarainkeruu tälle meidän seurayhteisölle pitäisi toteuttaa jatkossa ja ollaan jopa niin kuin pikkasen sitä työtä tuossa käynnisteltykin yhdessä, josta voi myös muutaman sanan sanoa tuolla myöhemmin. Sen lisäksi potentiaaliset kumppanit ja tukijat on ollut mukana tässä.
Se on ollut erittäin hienoa nähdä, että me ollaan kerrottu tätä meidän tarinaa, jonka mä tuon tuossa kertomaan, eli tässä potentiaalisten yhteistyökumppaneiden ja sponsoreiden puolelta, niin siellä ei olla vaan kuunneltu meidän tarinaa ja kysytty, että paljonko haluatte, että laitetaan tuota rahaa teidän suuntaan tulemaan, vaan tämän päivän sponsorit ovat hyvin niin kuin yhteistyöhalusia myös kehittämään toimintaa yhdessä. Esimerkkinä me puhuttiin noin erittäin suuren suomalaisen yrityksen markkinointijohtajan kanssa, joka sanoi, että sen lisäksi, että he voivat rahallisesti tukea, niin he haluaisivat auttaa meitä myös esimerkiksi sitä kautta, että he ovat niin sanottu ravintoekspertti nuorille kasvaville urheilijoille. He pystyvät antamaan meille paljon tukea materiaalia sillä puolella, plus että he esimerkiksi ovat halukkaita ja valmiita auttamaan meitä niin sanotussa vanhempien valmentamisessa, vanhempien kouluttamisessa siihen, että miten kukin meistä voi taas niin kuin omalla tavallaan tukea oman lapsensa kehittymistä parhaalla mahdollisella tavalla. Eli siinä mielessä niin kuin tässä puhutaan hyvin pitkälle yhteisöllisyyden rakentamisesta. Ja sitten me ollaan saatu hyvin paljon feedbackia, niin positiivista tukea sille meidän ajattelulle, kun saatu myös kehittämisehdotuksia siitä, että millä tavalla meidän kannattaisi tätä meidän kehitystyötä tehdä. Tänään me oltiin Emelin kanssa keskustelemassa yhdessä Espoon taitoluisteluklubin kanssa muutamista yhteistyöasioista, ja siellä nousi 5 uutta asiaa esiin, että miten myöskin voitaisiin tehdä laajemmin yhteistyötä yhdessä. Et siinä mielessä niin kuin paljon on tullut eri suunnista palautetta ja apua meille siihen, että miten tätä toimintaa ihan oikeasti pitäisi parhaalla mahdollisella tavalla kehittää. Sitten jos me ajatellaan sitä, että mikä on se meidän tarina, mikä on tämä meidän seurayhteistarina, mitä me tullaan täällä oikeasti tekemään, niin tällaisen niin kuin jääurheiluseuran pyörittäminen on aika hankala asia, koska meillä on pieni joukko promille pelaajista, jotka on kulkemassa polkua, että heistä tulee ammattilaisia jatkossa. Me mainittiin tuossa Exillä, se on pikkasen korkeampi se suhdeluku, sieltä tulee pelaajia liukuhinnalta, mutta noin keskimäärin seuraalle, niin se on aika vaikea tuottaa näitä noin huippupelaajia. Ja se ei ole myöskään tarkoitus. Jokaisesta meidän harrastajasta ei tarvitse tulla huippupelaaja. Mutta jokainen ihminen, joka meidän seurassa harrastaa, niin heistä tulee huippuammattilainen jossain asiassa. Ja se, miten me nähdään meidän seurayhteisön vastuu, niin meidän vastuu ja tehtävä on kehittää tätä toimintaa sillä tavalla, että mitä tahansa niistä meidän pelaajista isona kasvaakaan, niin me ollaan oltu positiivisesti tukemassa ja antamassa eväitä siihen, että mitä tahansa he päättää tehdä, niin he pystyvät tekemään sen hyvin. Sitä kautta me ollaan tultu siihen, että me ollaan määritetty tiettyjä toiminnallisia periaatteita, miten me johdetaan tätä meidän seurayhteisötyötä jatkossa, ja meillä on kasvatukselliset periaatteet siellä pohjalla, jotka tulee ohjaamaan tätä koko työtä hyvin voimakkaasti. Ja ne lähtee siitä, että kun me katsotaan sitä meidän vastuuta, niin meidän ensimmäinen vastuu on se, että kuka tahansa pelaa Exissä tai Epsissä, niin pääasiallisesti me yritetään auttaa, että heistä tulee hyviä kansalaisia, heistä tulee hyviä ihmisiä. Mä puhun siitä kohta pikkasen lisää. Toinen prioriteetti meillä on se, että heistä tulee hyviä urheilijoita, eli siitäkin tulee kohta pikkasen lisää, mutta kyllähän meillä on tänä päivänä iso ongelma, ei vain urheiluseuroissa, vaan meidän yhteiskunnallisestikin se, että lapsien omatoiminen liikunta urheiluharrastusten ulkopuolella niin on räjähdysmäisesti laskenut. Joka tarkoittaa sitä, että kun meillekin tulee harrastajia, niin se peruskunto, kehonhallinta, perusliikkuvuus on aika heikolla tasolla, ja silloin meidän täytyy seurana myös ottaa siitä koppia ja miettiä, että mitä me pystytään seurana auttamaan näitä lapsia kehittymään myös urheilullisesti. Ja sitten kolmantena, eikä yhtään vähäpätöisenä asiana, mutta kuitenkin kolmantena meidän prioriteettilistalla tulee sitten se, että me pyritään tekemään heistä hyviä jääkiekkoilijoita tai hyviä ringeten pelaajia tai molempia. Mut sitä kautta niin kuin tavallaan tämä seurayhteistyö ja miten me tällä hetkellä kehitysasioita tehdään, kun me asioista puhutaan, niin nuo on ne kysymykset, joita aina pyritään esittämään. Jos me tehdään näin, tekeekö se meidän pelaajat parempia ihmisiä, tekeekö se niistä parempia urheilijoita, tekeekö se niistä parempia jääkiekkoilijoita tai ringeten pelaajia. Jos vastaus on kyllä, niin sitten me lähdetään sitä asiaa viemään eteenpäin. Jos vastaus on ei, niin sitten mietitään kahteen kertaa, kannattaako tämmöiseen asiaan oikeasti käyttää aikaa ja resursseja. Ja lähtökohta meillä on se, että kun
pelaajat ovat käyneet meidän pelaajapolun läpi, niin on henkisesti ja fyysisesti erittäin vahvoja, itsestään hyvin huolehtivia lapsia, nuoria aikuisia, missä vaiheessa he tästä polusta lähtevätkin pois. Ja he ovat ymmärtäneet sen, että heidän menestys on pääasiallisesti kiinni siitä, kuinka paljon he on itse valmiita tekemään työtä sen eteen. Yksikään seura ei tee yhtään ainutta pelaajaa. Pelaajat tekevät itsestään pelaajan, meidän tehtävä on auttaa heitä siinä matkalla parhaalla mahdollisella tavalla kehittymään siihen suuntaan, mihin he haluaa oikeasti kehittyä. Jos me sitten lähdetään katsomaan sitä, että kun pureksetaan pikkasen auki, että no mitä tarkoittaa hyvä ihminen meidän kielenkäytössä, millaisia pelaajia me halutaan tuolla meidän käytävillä nähdä, niin yksi asia on se, että ne on kohteliaita ja ottavat toiset ihmiset huomioon. Jääkiekko ja ringette on lajeina siitä hienoja ja kuuluvat osaan niitä joukkuelajeja, missä lapset oppivat elämään pukukopissa ja pukukoppielämä opettaa aika paljon tulevan elämän varrella. Mutta se mitä me halutaan, se, että he ovat kohteliaita ja huomaavaisia, he osaavat tervehtiä ja kiittää. Eli kun meidän lapset lähtee tuonne turnauksiin ympäri Suomen maata, niin toivomus on, että jatkossa niin joka kerta, tänäkin päivänä tulee paljon, mutta jatkossa vielä enemmän kiitosta siitä, että hei, nämä kaverit käyttävät tosi hienosti, osasivat käyttää. Ja sitten se kaverista huolehtiminen. Se, että me vanhemmat joskus ehkä liikaakin ollaan vaikuttamassa siihen, että miten nuo lapset näkee toisensa. Kun ne lapset on samaa joukkuetta, niin jokaisen pitäisi kokea, että jokainen täällä on mun kaveri, mun pitää huolehtia, mun pitää ymmärtää, että mikä se mun joukkue, mikä se tiimityön merkitys on. Ja tämä on tasapainottelu, koska me tullaan myös puhumaan kohta siitä, että tavallaan miten me viedään tätä meidän toimintaa joukkuepelin kehittämisestä yksilön ja niin kuin yksittäisen pelaajan kehittämiseen. Se on tärkeä asia, jokaisen pitää oppia kehittämään itseään. Mutta se ei saa tapahtua muiden kustannuksella, vaan se pitää tukea sitä toimintaa kokonaisuudessaan. Pyritään ottaa heitä ymmärtämään myös se, että minkä takia koulu ja oppiminen on tärkeää heidän tulevan elämän ja kasvun kannalta. Että vaikka tänä päivänä koulu on tylsää ja haluaisi olla koko ajan kentällä lätkimässä sitä kiekkoa, niin miksi on tärkeää, että käytetään myös riittävästi aikaa ja energiaa siinä oppimispuolella. Ymmärtävät sen oman liikunnan ravinnon ja levon tärkeyden sen oman elämän ja kasvun kannalta. Ja kun me tullaan puhumaan tuosta, että teistä tulee hyviä urheilijoita, niin mä oon aina puhunut siitä, kun puhutaan, minkä takia asioiden käytäntöön vieminen on niin hankalaa. Se, että me tiedetään ja ymmärretään, mikä meille on hyväksi, niin se ei vielä riitä oikeastaan mihinkään, jos emme tehdä niitä asioita, jotka on meille hyväksi. Niin siitä ei oikeasti ole mitään apua. Eli kyse on hyvin pitkälle siitä, että miten me saadaan vietyä käytäntöön niitä asioita, jotka me tiedetään, että on oikeasti hyväksi meille itse urheilijana ja miten me saadaan tukea meidän vanhemmilta siihen tekemiseen. Ja sitten viimeisenä asiana nämä meidän pelaajat, että ne osaa arvostaa, kuinka paljon heidän eteen tehdään työtä niin vanhempien valmennuksen huollon, joukkueen johdon sekä muiden sidosryhmien. Et mä aina nauran myöskin sitä, että kun tulee, niin kuin mä sanoin, että jääkartan tekeminen on ihan älyttömän vaikeaa, kun joka vuosi me joudutaan aloittamaan joku treeni esimerkiksi kello 16-15, niin mä ymmärrän, että se on niin kuin ihan äärettömän hankalaa tuoda niitä lapsia ajoissa. Ja se lähtee siitä, että pitäisi pyrkiä kannustamaan meidän pelaajia harrastamaan liikuntaa useissa eri muodoissa. Tämä tarkoittaa sitä, että pyritään seurayhteisönä tukemaan sitä, että lapset saa harrastaa eri lajeja. Tämä tarkoittaa sitä, että me pyritään meidän oman lajin sisällä monipuolistamaan sitä harjoittelua järkevällä tavalla, että lapset saa monimuotoista liikuntaa. Plus, että pitäisi pystyä auttamaan heitä myös siinä heidän omatoimisessa tekemisessä, niin antamaan semmoisia ideoita, semmoisia apuvälineitä, että pystyy oikeasti sitä tekemään hyvin. Monipuolistetaan sitä meidän fysiikkaharjoittelua niin joukkueen tapahtumissa kuin myös omatoimisessa harjoittelussa. Eli tämä on oikeastaan se puoli, missä jos katsotaan, että miten 10-15 vuotta sitten versus tänä päivänä, että miten tämä homma toimii, niin se yksi iso ero on se, että tosiaan sitä liikuntaa niiden harrastusten ulkopuolella tänä päivänä tapahtuu paljon vähemmän.
muuhun kiipeilyyn on paljon vähemmän. Muita semmoisia älyttömyyksiä, mitä me saatiin nuorena tehdä ihan rauhassa, niin niitä rajoitetaan, joka tarkoittaa sitä, että meidän pitää siinä niin kuin harjoituksellisessa ympäristössä niin pystyä niitä liikunnallisia elementtejä tuomaan siihen mukaan. Kannustetaan pelaajia ottaa itse vastuuta siitä harjoittelusta, ravinnosta ja levosta, niin kuin on sanottu. Eli jälleen kerran, jos mä kiteytän, niin seurana meidän tehtävä, meidän pääasiallinen tehtävä on auttaa niitä lapsia itse tajumaan, että millä tavalla he pystyvät huolehtimaan itsestään, millä tavalla he pystyvät kehittämään itseään siihen suuntaan, mihin he haluaa, mihin he on menossa. Ja sitten viimeisenä kohtana, mitä mä oon tässä myöskin jo maininnut, niin on se, että lasketaan myös sen varaa, että pyritään kouluttamaan ja kannustamaan vanhempia auttamaan meidän pelaajia siinä urheilullisten elämäntapojen omaksumisessa. Eli jälleen kerran mä tiedän, että mä tietyissä asioissa toistan itseäni, niin mä oon myös kuullut ja oppinut sen, että asioita toistamalla, niin ne joskus ehkä saattaa ruveta menemään perille, mutta et siinä mielessä niin kuin vanhemman näkökulmasta mä näen, että se meidän pääasiallinen tehtävä on pyrkiä varmistamaan, että me tuetaan sitä meidän lasten harrastusta mahdollisimman hyvällä tavalla sitä kautta, että jos tulee omatoimisia harjoituksia, pyritään auttamaan ja katsoa, että he tekee niitä, kun he tekee, valmistautuu tapahtumiin ja muuta, niin me huolehditaan, että heillä on oikea ravinto, heillä on oikea määrä lepoa alle ja niin poispäin. Se on kaikkein paras tapa, kaikkein tehokkain tapa, millä me pystytään vanhempina auttamaan lapsia siihen suuntaan, että heistä tulee aidosti hyviä urheilijoita. Ja sitten tämä kolmas asia, joka liittyy siihen, että tehdään hyviä jääkiekon ja ringeten pelaajia, niin tähän liittyen tästä tietysti paljon keskustelua, että me ollaan niin perinteisesti Espoossa aina oltu esimerkiksi jääkiekkopuolella äärettömän hyviä. Ringeten joukkue on ollut viimeiset vuodet SM-välierissä taipuustasolla vuodesta toiseen. Me ollaan menestytty aika hyvin, mut kuitenkin niin kuin minikosmoksessa niin kuin Espoo verrattuna Suomeen, niin meillä on aina välillä vähän se vaara, että me jäädään siihen omaan erinomaisuuteemme kiinni. Et me ajatellaan, että me ollaan tehty asiat aina niin hyvin, että on tullut niin hyvin pelaa, ettei meidän tarvii enää kehittyä. Ja se on se puoli, mihin me halutaan tässä meidän seurayhteisössä tuoda taas vähän herätystä siihen. Koko ajan meidän pitää keksiä ja miettiä, miten me pystytään tekemään asiat paremmin, tehokkaammin. Varsinkin tilanteessa, jossa se tavallaan se meidän raaka-aine, eli se pelaaja on vähän erilainen tänä päivänä kuin mitä se oli silloin 15 vuotta sitten. Ja sitä kautta me ollaan hyvin paljon pyritty miettimään asioita, ja mä tuun puhumaan kohta semmoisesta termistä kuin urheilujaos, joka me tullaan yhdessä tähän seurayhteisöön perustamaan. Eli kehittämään sitä meidän valmennuksellista filosofiaa ja mallia siihen suuntaan, että millä me uskotaan, että me pystytään vielä paremmin tukemaan noita meidän harrastajia kuin mitä me tänä päivänä tehdään. Ja me tullaan panostamaan yksilön kehittämiseen entistä vahvemmin ja tuomaan siihen meidän harjoitteluun osaamista ja monipuolisuutta vähän eri osa-alueilla. Ja siihen liittyen tulee sitten oikeastaan tämä, että se mihin me ollaan nyt lähdetty satsaamaan aika paljon ajatustaan se, että miten me pystytään kehittämään yksilöitä, jotka on hyviä joukkuepelaajia. Mutta kärki kuitenkin siinä yksilöllisessä kehittämisessä, joka tarkoittaa sitä, kun me lähdetään ensi kaudelle meidän harjoittelumalliin rakentamaan, niin me pyritään tuomaan sinne tällaisia yksilötoimintaa vahvistavia elementtejä. Eli esimerkiksi ensimmäinen asia, mikä nyt tällä hetkellä ollaan hyvin pitkällä jo suunnittelussa, on se, että kaksi ikäluokasta ylöspäin kaikille tytöille, pojille, jotka meillä harrastaa lajista riippumatta, niin me pyrittäisiin tarjoamaan yhteistä luisteluvalmennusta osana joukkueen toimintaa. Jossa meillä esimerkiksi toisena, niin kuin joka toinen viikko olisi taitoluisteluvalmennusta, että opitaan teränkäyttöä, ja joka toinen viikko olisi lajinomaista liikkumisharjoittelua, eli missä luistellaan pelinomaisesti mahdollisimman paljon. Tämä on ensimmäinen asia, mitä me lähdetään katsoa eteenpäin sen jälkeen, jos ja kun me saadaan toi onnistuneesti istutettua, niin sitten ruvetaan tuomaan lisää taidollisia elementtejä muihin osa-alueisiin, mutta lähtökohtainen ajattelu siinä kohdassa, että vaikka puhutaan joukkueen lajista, niin jokaisen pitää myös yksilöön kehittyä ja meidän pitää pyrkiä tavallaan sitä yksilön kehittämistä tukemaan mahdollisimman paljon. Sitten tulee tämä fysiikkovalmennuspuoli, joka täytyy sanoa, että
että mitä enemmän tuohon asiaan perehtyy, mitä enemmän sitä asiaa kaivelee, niin sen tota noin sekavammaksi se tilanne tulee. Eli niitä erilaisia tutkimuksia, erilaisia niin kun tiedonlähteitä tänä päivänä hyvään fysiikkaharjoitteluun on tosi paljon. Toiset vannoo sen nimeen, että aika aikaisessa vaiheessakin voi ruveta painojen kanssa treenaamaan, osaa sitä mieltä, että X-ikään mennessä ei missään nimessä saa koskea ja muuta. Että on paljon semmoista noin erilaista tietoa tuolla, mutta se mihin me pyritään seurayhteisönä on se, että me pyritään tavallaan rakentamaan kaikista niistä eri palasista semmoinen linja, missä me uskotaan, että näitä asioita tekemällä niin meidän pelaajat voivat kehittyä fysiikaltaan semmoisiksi, mitä jääkiekossa juuri tarvitaan. Voimaharjoittelu lätkässä on erilaista, mitä voimaharjoittelu monessa muussa lajissa on. Ja siitä kautta tullaan niin kuin tavallaan uudistamaan tuota puolta, että niin joukkueharjoituksissa, niin kuin me sanottiin, plus et erityisesti, että siinä omatoimisessa harjoittelupuolessa me pyritään antamaan pelaajille työkaluja ja eväitä siihen, että miten he pystyy sillä omalla ajallaan sitä omaa fysiikkaansa kehittämään. Eli se meidän ainainen keskustelu kanssa siitä, että kuinka paljon me tarvitaan lisää jääaikaa, niin kuitenkin se jääaika on yksi osa jääkiekkoilijaksi tulemista. Aika paljon pystyy tekemään myös sen jään ulkopuolella määrätietoisesti työtä sen eteenpäin, että tulee hyväksi pelaajaksi. Kun sanottu, niin me ollaan lähdössä tämmöistä urheilujaosajattelua istuttamaan osaksi meidän seurayhteisötoimintaa, joka lähtee siitä, että meidän valmennuspäälliköt on osana urheilujaosta. Me tullaan tuomaan sinne ulkopuolelta osaamista, me tullaan tuomaan sinne talon sisältä osaamista. Ja tämän urheilujaoksen tehtävä on auttaa siinä meidän urheilullisen suunnan antamisessa. Ja erittäin tärkeä osa sitä on se, että me saadaan tähän meidän toimintaan paremmin ja tehokkaammin vielä suunnitelmallisuutta. Eli pystytään varmistamaan, että esimerkiksi meidän kausisuunnitelmat, tiedän itse, kun tuolla niin kuin bisnespuolella elämänsä viettänyt, niin mä tykkään hirveästi kaikista bisnespläneistä ja toimintasuunnitelmista ihan samalla tavalla tässä meidän urheilupuolella. Jos se ei ole suunnitelmallista se toiminta, niin se ei ole myöskään niin tehokasta kuin se voisi olla. Ja me pyritään sitä asiaa tuomaan tuolla aika paljon ja sitten tuomaan tätä espoolaista identiteettiä uudelleen tähän tekemiseen osana tätä isompaa jääurheiluperhettä, mitä Espoossa on. Eli kaikki keskustelut, mitä mäkin olen kuunnellut siitä, että mikä on meidän ongelma tällä hetkellä isossa kuvassa Espoossa, niin kaikki tulee aina siihen, että meiltä puuttuu yhteisöllisyys. Meiltä puuttuu se talkoohenki, joka täällä parhaimmillaan on ollut silloin, kun me ollaan oikeasti hyvin pärjätty. Ja se on sitä, mihin meidän pitää päästä takaisin. Että tämän seurayhteisön sisällä ja sitä kautta laajemmin Espoossa, niin me opitaan taas tekemään työtä pyyteettömästi toistemme eteen, jota kautta se koko toiminta tulee kehittymään. Ja se, mitä me pyritään koko ajan tekemään, on se, että me pyritään pikkuhiljaa sitä vauhtia, kun sekä meidän harrastajat että meidän seuratoimijat ja kaikki pysyy mukana, niin hilaamaan sitä rimaa ylös, me pyritään joka päivä tekemään asioita pikkasen paremmin. Koska me ei puhuta isoista muutoksista, jolla me pystytään kuitenkin tehostamaan tätä meidän toimintaa sitä kautta, että siitä kaikki meidän pelaajat tulee hyötymään. Ja sitten tietysti yhteiskuntavastuu meillä on suuri. Mitä suurempi määrä pelaajia me saadaan läpi tämän meidän putken, sen useampi lapsi me pidetään poissa tuolta tekemässä ilkeyksiä ja kiusaa tuolla kaduilla ja tekemässä huonoja valintoja elämässä. Eli on meidän henkilökohtainen ambitiotaso mikä tahansa, on meidän lapsen kautta ambitiotaso mikä tahansa, niin meidän tärkein tehtävä isossa kuvassa kuitenkin on se, että me pystytään auttamaan mahdollisimman montaa nuorta siinä heidän omassa kasvuvaiheessa toimimaan turvallisessa ja kannustavassa ympäristössä. Niin kuin mä tuossa aikaisemmin sanoin, niin tämä on kaikkien yhteinen homma. Tämä on vähän liikaa taas viime vuosina mennyt siihen, että on liikaa ihmisiä, jotka kokee, että meidän täytyy niin kuin pitää asioita liian pienessä porukassa. Tämä vaatii, kukaan ei onnistu yksin, yksikään seura ei tule pärjäämään hyvin yksin. Meidän täytyy tehdä yhdessä töitä. Valmentajat on ihan avainasemassa tässä. Ja hyvien valmentajien saaminen ja pitäminen seuroissa tänä päivänä on ihan äärettömän haasteellista ja vaikeaa.
ja se paine, mikä alle tänä päivänä myös esimerkiksi valmentajat joutuu sitä kautta, että jos meillä on ikäluokassa 50 lasta ja 100 vanhempaa, joilla jokaisella on pikkasen eri näkemys siitä, että miten se valmentaja pitäisi toimia, niin se ei ole mikään helppo ympäristö tänä päivänä asioita tehdä. Mutta se valmentajien panos tulee olemaan tässä kokonaisuudessa aivan ratkaisevan tärkeää. Joukkuejohtajien rooli on tänä päivänä erittäin tärkeä, se tulee olemaan jatkossa vielä tärkeämpi. Ja meidän pitää myös seurayhteisönä oppia siihen, että me opitaan niin kuin toimimaan tavalla, jolla me pystytään antamaan kaikille meidän seuratoimijoille sellainen työympäristö ja sellainen työrauha, että mieluummin autetaan heitä, kun heitetään heitä bussin alle, jos kaikki ei ole aina mennyt just silleen kuin pitäisi. Eli tukea tarvitaan sinnekin. Kaikki toimihenkilöt, kaikki vapaaehtoiset, jos me ajatellaan tämän päivän pelitapahtumia tuon Jääkiekkoliiton vaatimuksia ja muuta, niin yhtään peliä ei tänä päivänä pystytä pyöräyttämään ilman, että me kaikki vanhemmat ollaan enemmän tai vähemmän jossain hommissa siellä. Ja siitä se lähtee se koko homma. Mitä paremmin me tuetaan, mitä paremmin me toteutetaan ne tapahtumat sinne meidän lapsille, niin sen parempi kasvualusta heillä on. Vanhemmat, niin kuin mä oon sanonut, niin meillä on iso vastuu, iso rooli siinä, että me saadaan asiat tehtyä hyvin ja viimeisenä asiana, niin kuin tuossa on koko ajan sanottu, niin se talkoohenkisyys, yhteisöllisyys, se, että me yritetään yhdessä rakentaa mahdollisimman hyvää toimintaympäristöä, niin se on avain kaikkea.